Nyt on tullut aika, kun PV-Filer lähtee Suzuki PV-Formin vauhtipäiville. PV:ssä on tekniikkana 7-oloinen plusu, missä on tripla pakoaukko, 26 PVK, JTS:n putki ja Ignitecin kisasähköt. Sitten täällä on kaverilla tämmönen Lowrider PV, missä on aika lailla sama tekniikka kuin mulla, mutta ei ole sitä triplapakoa peruspakoaukolla. Lähdemme nyt ajamaan siis kohti Menkijärveä tältä Joensuusta. Ajoaika noin 6 tuntia. Katsotaan sitten siellä vauhtipäivillä, että mitä siellä tapahtuu. Puoli kilsaa ollaan hallilta ajeltu ja ekaa kertaa kaatunut mopo. Palataan itse asiassa tässä vaiheessa muutama päivä taaksepäin. Mä olin tosiaan siis tehnyt tämmöisen täysläppiksen tähän PVC:en, missä on sitten 2-osainen pakoaukko. Mutta siinä tuli semmonen ongelma, että kun se on migillä hitsattu se pakosilta siihen, niin se sauma on niin kovaa, että koneesta mulla eivät saaneet porattua sitä. Sitten mä rupesin miettimään siinä, että haluaisin jotain erikoisempaa kuin perusplusun tänne vauhtipäiville. Ja keksin sitten 4 päivää ennen vauhtipäiviä, että mä lähtisin kokeilemaan tekemään triplapakopyttyä. No, sitten mä rupesin sitä triplapakoa testailemaan pariin romupyttyyn. Ja totesin siinä, että ei se voi olla mahdollista tehdä sitä. Että seinämävarat on niin ohuet siellä pakokanavassa, että ei pysty. Mutta sitten mä päätinkin ottaa vielä niinku mitat, merkata ne sylinterin ylätiivistepintaan. Ja totesinkin, että kyllä se mahtuu sinne tulemaan se kanava. Että se vaan pitää todella tarkkaan porata. Pienellä poranterällä, mä 3 millin poranterällä sen tein. Ja no, tässä nyt on se prosessi mulla, miten mä rakensin tämän vauhtipäivätekniikan. Katsottaisiin tästä läpi, eli siis mitä siinä nyt oli tiistaista torstaihin aikaa ja perjantai-aamuna piti lähteä vauhtipäiville. Niin siinä ajassa sitten tein koko tekniikan alusta loppuun. Joo, eli siis nyt on tiistai-ilta. Lauantaina on vauhtipäivät. PV näyttää tältä. Halli on aivan kaauksessa. PV:n kone on tuossa. Vauhtipäivin 3 päivää aikaa. Tämän illan aikana kellon ollessa 12 minä jatkan työstämistä, teen koko pytyyn valmiiksi. Huomenna lyön PV:n kone kasaan. Torstaina säädetään, perjantaina ajetaan vauhtipäiville, lauantaina kisataan. Ja näin. Laitetaan tänne TikTokkiin nyt tilannepäivitystä. Eli pakoaukko näyttää tältä. Täällä näin kävi pikku accidentti. Pakosillasta tuli nyt alle 0,5 milliä paksu. Toivotaan, että se kestää. Mulla ei ole yhtään luottoa tuohon. Mä veikkaan tätä leipäsee ennen kuin edes kerkee säättää tätä. Mutta se alkaa niinku olla pikkuhiljaa tuo pakoaukko valmis. No niin, tässä taas uutta tilannepäivitystä. Kellon ollessa 11 keskiviikkoiltana. Eli lohkot on nyt lyöty kasaan. Tänä iltana agendana on saada tämä mopo käyntiin. Ja huomenna sitten säädetään. Tilannepäivitys numero 3. Kello on nyt 5 aamulla. PV saatiin puoli tuntia sitten käyntiin. Nyt pitää mennä kotiin nukkumaan. Huomenna tulla säätämään. Onnistuimme siis tavoitteessa. Saakohan se kipiin? Siinäpä se nyt oli tuo tekniikan rakennus, mistä tosiaan TikTokkiin julkaisin tuossa tilannepäivityksiä koko ajan, että missä kohin mennään. Päätin ne tähän YouTube-videollekin laittaa nytten. Nyt voitaisiin sitten palata takaisin perjantaihin.
ja vauhtipäiville. Nyt ollaan Kuopioon päästy. Tai siis oltu jo 1,5 tuntia, kun on pitänyt syömässä käydä motonetissä ja kierrellä sun muuta. Ollaan 3 tuntia aikataulusta jäljessä. Tarkoitus oli olla alun perin 4 siellä, sitten päätettiin, että mennäänkin 6 sinne vauhtipäiville ja nyt kello on 4:20. Elmeri katos äsken johonkin, nyt löytyi. 3 tuntia ajoaika Menkijärvelle. Eli ollaan 7:30 aikaan siellä. Olemme saapuneet Menkijärven lentokentälle. Mopot on vielä toistaiseksi kyydissä jotenkin. No mulla ei mitään hajoa, mitä täällä nyt tulee tapahtumaan. Me ollaan täällä ihan hitoon myöhässä. Kai me koitetaan saattua Elmerin PV käyntiin, koska sitä ei ole vielä kertaakaan käynnissä, en muista mainihinko. Ja sitten en tiedä mitä tänään tapahtuu sitten muuta. Pistetään leiri pystyyn. Paikan päälle kun päästiin, niin PV piti heti vedetty noudattavasti. Tässä videossa mä olen ensimmäistä kertaa ikinä mopolla dynossa. Mä en yhtään osannut käyttää sitä. Että mä koko ajan jarruttelin liikaa ja sitten joutuin pykäytelemään vaihteita ja mä en uskaltanut kierrättää tarpeeksi korkealle, koska mun pelotti, että PV hajoaisi. Mut kyllä se sitten siitä seuraavilla kerroilla lähti pikkuhiljaa paremmin ja paremmin menemään tuo dynotuskin. Tuossa sitten dynotettiin mun PVllä 8,5 heppaa, jonka jälkeen me ei enää keretty dynottaa sitä sinä iltana, koska kello alkoi olla niin paljon. Mutta mulle kävi sitten ammattilainen tekemässä uuden sytkäkartan PVC:n, sillä mun sytkäkartassa oli aivan liian vähän ennakkoa joka alueella. Ja sitten kävin PVtä koeajamassa ja huomasin, että nyt on muuten vetoja tullut lisää huomattavasti. Ja seuraavana päivänähän se selvisi sitten, että paljonkin sinne tuli lisää hevosia. Elikkä meikän PV on nyt penkitetty. Eilen penkitettiin 8,5 heppaa. Mutta mulla oli sytkäkartta vituilla, koska mä en osaa tehdä sytkäkarttaa. Joku ammattilainen kävi illalla vääntämässä tähän uuden kartan. Ja nyt tuli 10,9 heppaa. 11 tonnissa huipputeho. Nyt tässä on Elmerin PV pitäisi saada nyt käyntiin. Ja sitten se säätöihin. Mä jätän oman PVn tällaisenaan, koska se toimii niin hyvin. Mä voisin kansipahvi ottaa pois, jolla mä saisin lisää puristuksia. Mä voisin hieroa sitä sytkäkarttaa vielä lisää. Mutta tää toimii nyt niin hyvin, että mä jätän tän tälleesti. Ja katsotaan mitä kisoissa sitten käy. Puoli tuntia on tapahtuma alkuun. Me lähdettiin tähän kylälle nyt hakemaan Elmerille uutta tulppaa ja mahdollisesti tulpahattua ja johtoa, jos löydetään. Ja koitetaan kerätä sille sitä tapahtumaa päästä alkupuheet näkemään. Sitten siinä olisi vielä tunti aikaa saada Elmerin PV ajoa, että saadaan päästään lajittelulähtöihin sille. Muistako kukaan monennettu nää? Onko tää 14, 13 kerta? 2013 on ollut ensimmäinen. 12 voisi olla. 13. Joo. Kuitenkin aika monta vuotta on tehty tätä putkea. Keli ei pettänyt tälläkään kertaa. Kesä alkoi about eilen. On sitä ooteltukin.
Tosin täällä olisi ehkä kelvannut semmonen 10 astetta vähemmänkin lämmintä oikein tosi hyvin. Emme valita, kun kerran lopulta saatiin sitä aurinkoa. Sitten seuraava, että menemme talkoot periaatteella. Kaikki osallistuu tarpeen ja kykynsä mukaan. Ja tärkeintä on se, että meillä on hauska viikonloppu täällä. Ei ruveta verenmakuisuussa tekemään mitään eikä muutakaan semmoista. Hauskaa pidetään ja kovasti ajetaan, mutta varikolla ei ajeta kovaa. Ja muutenkin varovaisuus eellä mennään. Nyt ei ollut vastuuvapautuslomaketta allekirjoitettavaksi asti, niin se on tälleen suullisesti mennyt. No niin, kuvaatte sen GoProlle PV:stä vähän. Miten se vetää? Kakkosella pitää keula ilmassa koko ajan. Tää on kyllä vähän enemmän eteenpäin nojalta. Minä en ole tottunut siihen, että mä oon näin tehokas. Tää ei ikinä ollut näin tehokas. Välityksiä, että minkälaiset ne on tälle matkalle. Tästä näin lähettää. Lähdetään vielä ottaa lisää lajittelulähtöjä. Äsken jäi pari kuvaamatta. Elmarin päällä ei vieläkään toimi.
No niin, nyt on lajittelulähöt ajettu. Elmerin PV:n lopputulos oli se, että sitä ei saatu toimimaan. Todennäköisesti on toi Ignien boksi mennyt paskaksi, koska ei saa millään kunnollista kipinää. Ja kaikki puolet ollaan vaihdettu tulppaa, ollaan vaihdettu tulpajohtoja ja sun muuta. Ihan kaikki ollaan katsottu. Mun PV sitten toisin sanoen on toiminut erittäin hyvin tähän mennessä. Niin. Täällä on melkein 30 astetta hellettä, niin moottorit käy koko ajan tosi kuumana, niin nyt annetaan jäähtyä tohon pudotuskisoihin asti. Ja välitykset on erittäin hyvät. Äsken mittasin Race Chronolla, niin se on aika lailla siinä 200 metrin kohdalla, kun on huiput. Ja huiputin äsken myötätuuleen 95 16.35 väleillä. Eipä siinä muuta. Nyt on käy vielä muutamat tässä ajamassa, ketkä ei ollut saanut aikaa. Ja sen jälkeen Juha tekee pudotuskaaviot. Nähdään sitten, että mihin kohtaan mä pääsen siellä, että miten nopea mä olin verrattuna muihin. Ja sit pääsee pudotuskisaan kisaamaan, jos pääsee. Kyllä mä uskon, että mä pääsen. Kyllä tää sen verran hyvin näytti pärjäävä aika monelle. En oo ihan varma, menikö mulla varaa tähän puolelle, voi olla. Ei vissi mennyt Varaslähön puolelle mulla. Ei se kun on aika punainen. No niin, hyvä. Vähän rupes kuumottamaan se. No oli jo täydellinen lähtö. Mutta on ylpeä, että pääsin 4. Sieltähän tuli 85 vakioiskullisen kisan 4. sija. Ja ihan ylpeä olen suorituksesta, koska tää on ensimmäinen kerta ikinä vauhtipäivillä. Ja alkuun näytti, kun tultiin tänne eilen, että me jäähän ihan viimeisiksi. Tai no, Elmerihän nyt jäi, koska ei saatu mopoa käyntiin, mutta näin. Elikkä siis yritettiin huiputtaa PVtä. Lyöttiin 17.30 välit. Ja
tietoa, ei saatu nopeutta mitattua, koska löi renkaan lukkoon noin 100-110 km vauhista. Ja Elmeri oli meillä kuskina. Elmerille jäi elikäiset traumat nyt tästä, koska se näytti todella rankalta. Ja mäntään tuli tommoset jäljet, mutta männän renkaat säilyi ehjänä, eikä mennyt jumiin ollenkaan. Lähti heti käyntiin sitten sen jälkeen. Nyt otettiin, että pyöräytetään tuo pytty nopea hoonilla, niin pääsee vielä keulimaan. Ja lyhyä lyhyemmät välit takaisin. Enää yritetään huiputtaa. Tää rupes myös woblaamaan hitosti siinä vauhissa. Niin tää on, ei tätä pysty huiputtaa tällä alustalla. No niin, elikkä siis mulle annettiin nyt lupa käydä kokeilemassa 175 Yamaha DT:n koneella olevaa PV:tä. Äsken kävin kokeilemassa, mutta pitää GoProllekin saada. On se todiste, että tämmöstä on edes. Ei tällä siis pakko nojata ihan helvetisti eteenpäin, kun tää lähtee keulimaan niin saatanasti. Takaisin ennen kuin nää säreen tämän tai itse. Puolet. Se olisi komia, kun tulee muutama humalainen ukka ja meissi painaa tuolta 100 kylkeen. Nyt se luo kamera valmiin. Onpas vaikeen näköistä. Perus hittikään 5 päivät.